Sitten seuraava homma olisi PL-touch kalibrointi. Elikkä mä tämänkin tähän kerkisin tekemään jo. Mutta tämäkin on suhteellisen yksinkertainen homma. Tässä mulla nyt on ohjeet siihen, että miten se tehdään. Elikkä ekaks me laitetaan tämä homeen. Elikkä paitaan täältä vaan homea, elikkä tuota. Elikkä se nyt keskittää tän näin. Mä tämänkin kerkisin tekee tää homma jo, että tää on nyt kohillaan, mutta mä en näytä miten tää nyt tehdään. Noin. Mikä se nyt on siellä suurin piirtein kohillaan. Sitten seuraava homma olisi resetointi. Elikkä tuo M851 Z0. Otetaan se tosta ja heitetään tänne. Noin. Sitten seivataan se M500-sella. Noin. Sitten täältä M501 on seuraava, mikä laitetaan. Elikkä vaihdetaan tonne vaan ykkönen perään ja noin. Sitten laitetaan M503. Laitan kolmonen tuonne. Nyt me nähdään sen nykysettingit täältä. Ja tuolla näkyy tuo Z on nollas tuolla. Sitten seuraava homma on, laitan tuo G28 Z0. Nyt on tuo G28 Z0. Se on varmaan nyt siellä. Sitten olisi seuraavana vuorossa G1 F60 Z0. Eiköhän se nyt mitään. Juu. Eikö se puottaa nyt sen nollaan asti? Eikö meidän pitää saada se miinukselle? Se offsetti siis. Elikkä seuraava homma olisi sitten, meidän pitää saada tuo endstoppi pois päältä, eikä me päästään tuon nollatason alapuolelle. Ja se hoituu tällä. Meidän pitää muista tästä laittaa vaan sitten päällekin. Noin. Se on hoidettu. Sitten meidän pitää tästä nyt nähdä tuo korkeus. Mä jouduin vielä tuon M211S0 jälkeen laittaa M500 se, eli tallennuksen. Se ei muuten toiminut. Mutta nyt se toimii. Mutta kokeillaan nyt tuota säätää sitä korkeutta. Eli tää on nyt tässä NS0-korkeudessa.
Niin lähdetään siitä nyt sitten laskemaan sitä. Tuo on erittäin hankala näyttää, mutta toivottavasti jotain näkyy. Ja tämä korkeussäätö siis tapahtuu tästä näin. Elikkä me painetaan noita kolmea tuossa, mitä tuossa näkyykään, niin 0,1 milliä, 1 milli tai 10 milliä. Me käytetään noita 1 milliä ja 0,1 milliä tässä. Mutta tosiaan näistä alemmista alaspäin halutaan saada. Elikkä laitetaan tämä nyt tänne. No joo, mä lähden tästä siirtää alaspäin tätä 1 milli, 2 milliä. 3 milliä. Nyt se on aika lailla lähellä täällä. Nyt se on 3 milliä alaspäin siirretty. Siirtää vielä 0,1 milliä. Noi. Ei mahu enää tämä. Elikkä mulla on tässä tämmönen 0,2 milli. Ei aivan mahu. Elikkä meillä on nyt tuo offsetti -3 plus tämä. Plus tämä 0,2, eikä -3,20 on meillä nyt offsetti tässä suurin piirtein tässä tapauksessa. Elikkä tää näkyy tää seuraava rimpsu. Tuo tossa noin. Me laitetaan tuohon zetaan. Se oli -3,20. Kopioi. Liitä. Tänne tuli -3,20. Noin, nyt pitää olla oikein. Elikkä nämä X ja Y, no mä mittasin tota noin, tai mä löysin netistä kyllä, mutta mä ite varmisti. Elikkä tuolla on tuon PL-tatsi, sehän on eri kohdassa, missä on tuo suutin tuolla. Elikkä tuota, meidän pitää ottaa tämmönen tietty offsetti tänne näin, niin tää määrittää se X ja Y paikat sitten. Mutta mulla on tää niin vanha tämä mun tota firmis täällä, että mä pystyn pelkästään tota zetaa tällä säätämään. Että semmoista. Elikkä vaikka mä tällä ajan tänne nyt näin, niin näitä tulee pelkästään tuo zeta. Mutta jos jollain muulla tota tämä toimii, tai jo uudempi, niin tämä toimii sitten näin. Niin sitten tämä, se keskittää sitä samalla tämän PL-tatsinkin tänne sitten. Mulla nyt se ei ole keskellä sitten, elikkä se on aina niinku jonkun verran sivummas sitten. Eikö se mene aika lähettää reunaa täällä sitten? Nämä ensimmäiset mittaukset. Ja täällä taas jää sitten kaukana tätä reunasta sitten ne viimeiset, mutta no, pikku juttu. Sitten me laitetaan täältä M211S1. Elikkä me halutaan takaisin taas ne stopit tuonne. Liitä. Noin. Nuo end stopit haluttiin saada takaisin. Sitten me laitetaan tuota vaan tuo perusrimpsu. Elikkä seivaus M500, M501, sitten M503. Sitten me nähdään sillä nuo meidän nykyiset speksit tuolta sitten. Elikkä täältä laitetaan se M500. Sitten M501. Sitten, no,
M503. Noin. Täällä nyt näkyy. Eli meillä on tuo miinus 320 on tuolla nyt. Niin kuin se kuuluukin olla. Ja tuolla näkyy nuo e-stepit oikein, mitkä laittiin aikaisemmin. Sitten täältä pitää laittaa sitten vaan. Täällä voi, niin täällä voi tehdä tuon. Laitetaan nyt se homeen nyt seuraavaksi täältä. Eli täältä vaan homeen. Sitten tehdään vielä viimeinen tarkistus. Eli meillä pitää sitten tuo suutiolla lähteä tukon kiinni tuo spedissä sitten. Jos tää meidän mittaustulos nyt on oikea. Kun me laitetaan tänne tuo viimeinen homma vielä. Eikä nyt se menee tähän homeen vaan eka. Näin. Sitten mä otan täältä vielä tämä rimpsu täältä. Kopioi. Niitä. Ja nyt tämä pitäisi mennä oikeastaan tuohon petiin nyt kiinni. Jos me mitattiin tämä nyt oikein. Kyllä. Se on aivan siellä kiinni. Niin kuin kuuluu ollakin. Elikkä nyt meillä on tuo niin hyvin kuin saadaan tehtyä nytten, niin kohillaan tuo PL-tatsi. Morjens.